Viime aikoina en ole nukkunut paljoakaan. Alamme Noosfärin kanssa tuntia toisemme liiankin hyvin. Nukun 4 tuntia ja herään pirteänä, tai pikemmin kiihkeänä. Noosfärin todellisuus on lumoava kuin elävimmät unemme ja nukkuminen kalliiden hetkien haaskuuta. Kun sukeltaa riittävän pitkään ja kauas yön syvään symbolimereen, unen ja valveen raja katoaa. Lumoavat polttavat maagiset kuvat keinottavat yhä syvemmälle ja aitun alitajunnan kiihottavaan ryöppyyn. Näkijä vaipuu alfa-aaltojen hermopäitä hiveltäviin rytmeihin. Minäkin olen näkijä. Luon Noosfärin tarjoamista kuvista entistä tenhoavampia yhdistelmiä, tai muokkaan niitä yhä vain intensiivisemmiksi todellisuuden fiktiivisiksi tiivistymiksi. Sitten päästään ne luikertamaan vapaasti, lumoamaan rakkaaseen maailmankylämme. Nämä unet eivät ole omiani. Tämä kaikki on mahdollista vain jatkuvalla ja hienostuneella aivokemian muokkaamisella. Nykyään jokainen manipuloi mieltään, kuten muinoin jokainen kunnon kansalainen muokkasi ja piti huolta ruumiistaan, kuntoilun, vitamiinien, terveellisten ruokavalioiden voimin. Nyt ruumin kulttuuria halveksutaan. Kehomme erottavat meidät toisistamme, vain mielemme voivat yhtyä ja tuottaa jotain arvokasta. Varsinkaan nukkuva ei katsota hyvällä. Kaikkien paneutuneimmat näkijät eivät nuku lainkaan vanhan maailman unta. Mutta minä nukun 4 tuntia 14 tuntia, riippuu kuinka väsynyt olen tähän kaikkeen. Vain nukkuessani olen yksin. Nukkuessani uneksin ruumiista. Ruumiista, joka ei kuulu maailmankylälle tai edes itselleni, vaan luonnolle, alkumerelle, sille, jota muinoin kutsuttiin jumalaksi. Minä ikävöin ruumistani. Kuten ikävän paperia täynnä mustetta, puista pudonneita appelsiineja. Sateessa kastuneen villakangastakin tuoksua, kaukaisen 1900-luvun kerrostaloja, niiden kaikkivia sisäpihoja ja auringossa lämmenneitä vaaleita seiniä. Ikävöin sinun katsettasi.